Ja tänään puheen iltapäivän vieraaksi on saapunut monelle tuttu mies Aamu-TVn jälkiviisaasta. Tervetuloa kolumnisti ja kirjailija Kalle Isokallio. Kiitoksia ja hyvää iltapäivää. Ihan alkuun täytyy kysyä, kun mä itsekin seuraan jälkiviisaita aina muistaessani, niin miten ihmeessä teillä voi siellä olla mielipide joka asiaan, kun tuntuu, että siellä ihmiset saa välillä suunvuoroa, kaikilla on niin paljon puhuttavaa? Se perustuu siihen, että pystyy puhumaan vakuuttavasti asioista, josta ei tiedä mitään. Mutta josta löytyy kuitenkin sitten hyvin vankat mielipiteet. No, siis se tietämättömyys antaa niin kuin sen uskon ja voiman olla jotain mieltä asiasta. Kuinka paljon etukäteen te saatte tietää, mistä tänään puhutaan? Alustavasti edellisenä päivänä tai edellisenä iltapäivänä ja sitten lopullisesti aamulla, sitten, jos on tapahtunut jotain. Mm. Maailmassa sattuu ja tapahtuu kuitenkin jatkuvasti, niin aiheet saattavat muuttua niin TV:n kuin radionkin puolella. Mutta puhutaan nyt vähän taloudesta ja Suomen tilasta ja muusta tällaista. Toivottavasti sulla on niistäkin vankkoja mielipiteitä tässä näin. Emme puhu ehdottomia totuuksia, mutta mielipiteitähän voi aina esittää. Sopiiko, että mä kuitenkin pysyn totuudessa? Ehdottomasti. Tässä on nyt 5 vuotta katseltu talouden taantumaa ja kuunneltu saarnoja siitä, miten vyötä pitää kiristää ja varautua laihoihin vuosiin, ettei jouduta tuonne Kreikan peesiin. Ja vielä 5 vuotta sitten usko Nokiaan oli luja ja se oli Suomen kansantalouden lippulaiva ja Nokian osuus Suomen BKT:stäkin pysytteli 3-4% tuntumassa, mutta eipä ole enää. Mitä oikein tapahtui silleen niin kuin lyhyesti? No mä korjaan ensiksi sen, että siis hyvinvointivaltion ylläpitämiseen käytetään vuosi vuodet enemmän rahaa. Julkisen sektorin palveluksessa on vuosivuodet enemmän ihmisiä. Eli kaikenlainen puhe hyvinvointivaltion alasajosta, niin se on täysin perusteetonta. Jos käytetään enemmän rahaa, on enemmän ihmisiä julkisen sektorin palveluksessa, niin mulla on täysin, mä en pysty ymmärtämään sellaista keskustelua, missä joku puhuu hyvinvointivaltion alasajosta. Mm. Kun sitä ei ole tapahtunut. Siis faktat on sitä vastaan, sellaista keskustelua vastaan, että se pitäisi lopettaa heti. Niin tämä on ensimmäinen korjaus. toinen on sillä niin, että jos katsotaan niin kuin Suomen elektroniikkateollisuutta, niin siinä työpaikkamielessä suurempi ongelma tai suurempi vahinko oli elektroniikan alihankintateollisuuden alasajo. Mm. Eli meillä loppui niin kuin alihankintateollisuus, elektroniikan alihankintateollisuus, joka, ja sitten lopullisesti tietysti siinä niin, että Nokia liian myöhään lähti reagoimaan sellaisiin puhelimiin, missä periaatteessa on muitakin ominaisuuksia kuin nettisellain ja tekstiviesti ja puhe, eli periaatteessa ei lähtenyt ajoissa rakentamaan sellaista infrastruktuuria, jonka varassa voi tuottaa niin kuin älypuhelimien palveluita. Mm, helppokäyttöisiä älypuhelimia, no, jonka logiikkaa ymmärtävät muutkin kuin insinöörit. Niin. No en mä syytä, mulla on tietysti nokialainen älypuhelin ja en mä pidä sen käyttöjärjestelmää tai käyttöliittymää mitenkään kovin vaativana, mutta ilmeisesti mä käytän yksinkertaisia sovelluksia. Mm. Tapahtuiko tässä sitten monta asiaa kerralla? Alkoi EU:ssa kriisipesäkkeitä putkahdella, sitten tuli taantuma, täällä tapahtui Nokia ja sitten tämä kaikki kulminoitu vai jouduttiko tässä jonkun hysterian valtaan? Siis Suomen niin kuin kansantalouden huono tila, niin se lähti. Siis meillä viimeinen hallitus, joka on ollut ajan tasalla ja tehnyt järkeviä toimenpiteitä, oli Paavo Lipposen ykköshallitus. Paavo Lipposen kakkoshallituksen lähti jo mopo käsistä, lähti julkisen sektorin kustannukset niin kuin järjettömään kasvuun. Ja kaikki hallitukset sen jälkeen. Toisin sanoen, että viimeiset niin kuin täyspäiset hallitukset on ollut Esko Ahon hallitus ja Paavo Lipposen ykkönen. Sen jälkeen julkisen sektorin kustannukset on annettu ryöstäytyä käsistä. Syy siihen, että näin pääsi käymään, on se, että periaatteessa niin kuin Nokian menestys antoi sen harhakuvan, että meillä on varaa kaikkeen. Ja siis ei ollut mitään varasuunnitelmaa, että jos Nokia menestys ei jatku. Mm. Vaan uskottiin, että se jatkuu ikuisesti. Joo, ja kasvavasti jatkuu ikuisesti. Ja me rakennettiin silloin periaatteessa
sen kokoinen julkinen sektori, johon meillä ei ikinä tulevaisuudessa tule olemaan varaa. Mitä sitten tulee tapahtumaan tälle julkiselle sektorille? Tai Suomen kansantalouden. Me ollaan menty sen kastepisteen ohi tai yli, että me tätä ei enää pysty korjaamaan. Me tullaan ajamaan niin kuin aivan kiville siis Suomen kansantalous ja meidän elintaso. Ja se johtuu siitä niin, että demokraattisesti tätä asiaa, se äänestämällä tätä ei enää saada kuntoon. Siis tällä hetkellä meillä on sellainen tilanne Suomessa, että 3/4 ihmisistä ei maksa eläessään nettoveroja. Toisin sanoen, että ihmiset ovat joko julkisen sektorin palveluksessa, jolloin he eivät teknisesti koskaan maksa veroja, koska he saavat palkansa verotuloista ja he palauttavat osan siitä. Että se ei ole siis veromaksullisesti nettoveron maksua. Apua, mä tämän kuullut tähän joukkoon. Joo, ja sitten tulonsiirrot on kasvanut tällä hetkellä siis siihen määrään, että hiukan vaille neljäsosa julkisen sektorin menosta on suoria tulonsiirtoja. Eli mulla on rakennettu semmoinen yhteiskunta, jossa 3/4 ihmisistä, 75% ihmisistä ei maksa elässä nettoveroja. 25% ihmisistä maksaa enemmän veroja, kun he saavat tulonsiirtoina palveluina, maksuttomana palveluyhteiskunnalle. Eli tätä ei pysty äänestämällä enää korjaamaan siis. Mitä pitää tehdä? Vallankumous vai sulkea Suomi? No, siis multa on joskus kysytty sitä, mä sanoin, että tilanteen pystyy korjaamaan sotilasvallankumouskaappauksella. Tai sitten, että ajetaan tämä niin kiville, että on pakko. Eli tulee siis ulkopuolinen päättäjä, Maailmanpankki, joku muu tulee päättämään asiat meidän puolesta. Me ei saada tätä itse enää korjatuksi. Tuo sotilasdiktatuuri kuulostaisi aika hieno. No sitä me ei olla Suomessa kokeiltu. Mutta se, eli kun, siis meillä ei ole yhtään poliitikkoa, joka ymmärtää tilanteen vakavuuden. Ja mä ymmärrän niin kuin poliitikkojen kannalta sen tilanteen, koska siis kertomalla kansalle totuus häviää vaalit. Niin tämän johdosta tätä tilannetta ei korjata, vaan tämän annetaan mennä niin kuin, siis täydellisesti kiville. Ja se on, mä tarkistin Raimo Sailakselta ennen kuin Raimo Sailas lähti eläkkeelle, että mikä on Suomen kansallisvarallisuuden tilanne. Ja tultiin hänen kanssaan siihen tulokseen, että se riittää siihen asti, kun mulla on elinikää tilastokeskuksen mukaan. Sulla ei ole hätää. Mulla ei ole hätää, mutta siis sitten sen jälkeen jäänyt on todellinen hätä. Entäs sitten Suomen valtionvelka? Sehän on aika riemukasta katseltavaa se kasvukäyrä. Valtionvelka on semmoinen, jotta ihmiset ymmärtäisi se, että mitä valtionvelka tarkoittaa, niin silloin voisi kuvitella sillä, että otettaisiin se 10 miljardia, otettaisiin se kotimarkkinoilta, siis Suomesta lainaa. Niin jokainen ymmärtää, että mitä tapahtuisi meidän rahoitusmarkkinoille, mitä tapahtuisi yritysrahoitukselle, mitä tapahtuisi kotitalouksien rahoitukselle. Kotitaloudet ei saisi lainaa, yritykset ei saisi lainaa. Eli meillä on semmoinen harhakuva, tai meidän poliitikoilla ja ehkä sitten niin kuin laajemminkin on kansalaisilla semmoinen harhakuva, että tämä on jotenkin siis, kun me otetaan se laina ulkomailta, niin se ei olisi niin kuin häiritsevä tekijä. Niin ei satu niin paljon. Se ei satu niin paljon, mutta se pitäisi kuvitella, että jotta sen ymmärtää sen suuruusluokan. Ymmärtää sillä, että me kuivattaisiin väkipakolla Suomen luottomarkkinat 10 miljardia. Ja se tuntuisi. Ja toinen, joka siinä on siis uhkaava tekijä, siis sillä niin, että sitähän ei käytetä investointia, vaan se käytetään tällä hetkellä syömävelkaa. Eli sillä ylläpidetään virheellistä elintasoa. Ja sitten kaikista kamalin asia on sillä niin, että kun katsoo, mikä on korkotaso tänään, niin sitten katsoo 30 vuotta taaksepäin, mikä on keskimäärin ollut korkotaso. Niin tämä korkotasohan tulee nousemaan, eli periaatteessa me otetaan lisää velkaa matalalla korolla, luulla, että se on aina se korko matala. Ja jonain vuonna se korko nousi 15. Mä oon elänyt sellaista aikaa, missä korko oli 18. Me lopetetaan kaikki tulonsiirrot Suomessa, jos korot nousee 18. Mitkä on, Kalle Isokallio, sun mielestä miten talouden rakenteet on sun mielestä viime vuosien aikana muuttunut? No se, mä en tiedä, onko viimeisen 10 vuoden aikana. Mä en tiedä, että onko ammattiyhdistyksellä semmoinen trofeeseinä, missä on niin kuin kaadetut eläimet.
Mutta no ainakin siellä pitäisi olla taulu, koska ammattiyhdistys on ponnekkaasti toimivalla saanut Suomesta kaadettua vaatetusteollisuuden, kenkäteollisuuden, elektroniikan alihankinnan, kauppamerenkulun, kaatamassa parhaillaan puujalostusteollisuutta. Niin siis kun me siis ammattiyhdistys ja niin kuin politiikkaa tehdään ikään kuin Suomi olisi edelleen suljettu markkinatalous. Ja tämä ei nyt siis muodosta järkevää kombinaatiota sillä, että me ollaan mukana Euroopan unionissa, joka vapautti siis meidät periaatteessa, tai poisti suljetun talouden, että me ollaan nyt avoimessa markkinataloudessa. Me ei voida enää tehdä suljetun markkinatalouden politiikkaa. Mm. Ammattiyhdistys on niin kuin suurin, tai siis viimeinen linnake, joka ei ymmärrä sitä niin, että me ollaan avoimessa markkinataloudessa, jossa me kilpaillaan kaikesta. Ja mun mielestä on irvokasta oikeastaan se, että yksikään ammattiyhdistysihminen, ammattiyhdistyksen palveluissa, jota heidän edustajansa voi saada puhua työmarkkinoista. Mm. Niin sehän on niin kuin, kun ei ole työmarkkinoita, vaan ammattiyhdistys yrittää pitää työstä monopolin. Ja me rakennettiin silloin 90-luvun lamassa, siis laman jälkeisen alun, jolloin siinä tapahtui paljon virheitä, mutta se suurin virhe, joka siinä tapahtui, oli se, että työttömyyskorvauksesta tuli elinkeino. Mm. Kun se tarkoitus oli olla lyhytaikainen, auttaa ihmistä, joka on menettänyt työpaikan siksi aikaa, kun hän löytää uuden. Ja siitä tuli elinkeino, jolloin nyt tuli semmoinen nokkapylly, tervassa oleva periaate, toisin sanoen, että ammattiyhdistys ei pysty enää reagoimaan niin kuin markkinahintaisen työhön. Koska toisella puolella on työttömyyskorvaus ja toisella puolella on työssä olevat. Mm. Ja nostamalla työssä olevien palkkaa saadaan työttömyyskorvaus nousemaan, kun se on linkitetty. Ja se linkkihän pitäisi katkaista välittömästi. Eli ansiosidonnaisuudet pois. Joo, siis se on niin kuin, tai siis lyhentää se ansiosidonnaisen siihen alkuperäiseen tarkoitukseen, mikä se oli. Että se ei ole siis elämän aikainen ansaitsemiskeino, vaan se on lyhytaikainen. Ansiosidonnainen selkeä pudotaan suoraan lyhyemmässä, paljon lyhyemmässä ajassa pudotaan suoraan perusturvalle, joka sinänsä sekin on jo sellainen. Tällä hetkellä, jos elät perusturvalla ja saat asumistukea, niin sulle jää nettona enemmän rahaa käteen kuin jos sä oot valitellut talon kassalla töissä ja maksat vuokraa. Aivan. Eli niin kuin, joka on sellainen tilanne, että semmoistahan ei voi olla. Kannustinloukku. No se on järjettömyys. Siis ei voi olla semmoinen, että ihminen, joka käy töissä, asuu vuokralla, hänelle jää vähemmän käteen kuin semmoiselle ihmiselle, joka ei käy töissä ja asu vuokralla. Mm. Niin tämmöinen yhteiskunta voi toimia. Mitä mieltä sä oot paljon puhutusta kansalaispalkasta? Siinä on, siinä mielessä se keskustelu on, tai se on tyypillisesti tietysti suomalaisista, se keskustelu ei, niin kuin, siinähän ei keskustella siitä todellisesta aiheesta, vaan kaikesta muusta. Siis se perusajatus, mikä kansalaispalkassa on, tai se kannatettava perusajatus on siitä, että me yksinkertaistettaisiin kaikkea tulonsiirtomekanismeja. Mm. Ja periaatteessa kutsutaan sitä sitten kansalaispalkaksi, sitä periaatteessa yksinkertaistettua mallia. Mutta tällä hetkellä se, eli esimerkiksi Osmo Soininvaara, kun hän siitä puhuu, niin hän puhuu siinä mielessä se, että yksinkertaistettaisiin nämä tulonsiirrot sillä, että se ei olisi niin monimutkainen. Mm. Tällä hetkellä siinä on joku järjettömiä tuloloukkoja on sillä tavalla, niin jos vanhemmat on toimeentulotuolla asumistuen varassa ja 18-vuotias lapsi menee töihin, niin toimeentulotuki putoaa. Mm. Samoin jos sitten perheessä asuva 18-vuotias ottaa opintolainan, niin se lasketaan perheen tuloksi. Siinä on niin paljon järjettömyyksiä, että siinä mielessä mä kannatan kansalaispalkkaa, jos se yksinkertaista, että tämä järjetöntä byrokratiaa, joka meillä on. Pahin ikähän on 17, ei saa enää lapsilisää, mutta ei pääse vielä eläkkeellekään. Mutta siinähän alkaa pyöriä opintoraha, joka pyörii 35-40 ja sitten pääsee ennenaikaiselle eläkkeelle, että kyllä se siitä menee. Mutta nämä kaikki on siis sillä tavalla, että jos puhutaan opintotuesta, niin täysin
älytöntä sillä niin, että maksetaan 2 tutkintoa. Se pitäisi olla 1 tutkinnon raha. Mm. Puhutaan koulutuksesta hetken kuluttua lisää, mutta äsken jo sivusimme metsäteollisuutta. Ne ongelmathan tiedettiin siellä jo 2000-luvun alussa, alkuvuosina. Miksei silloin tehty mitään? Elettiinkö tässä samanlaisessa Nokia-ilmiössä, että ei, tämä jatkuu ikuisesti? No, puolustusteollisuus on siitä hankala toimiala, että investoinnit on äärettömän suuria. Ja sitten periaatteessa markkinasuhdanteet liikkuu sen investoinnin elinaikana, että on vaikea lyhyessä aikavälissä sanoa, että onko investointi tehty oikein vai ei. Mutta ammattiyhdistys, joka periaatteessa, siis puujalustateollisuuden työehtosopimukset oli niin kuin sellaisia, että niitä ei nauramatta pystynyt lukemaan, koska jos yritys investoi uuteen paperikoneeseen, jossa oli automatiikka, toisin tarvittiin vähemmän henkilökuntaa, niin työehtosopimus oli sillä, että se vanhan koneen vakanssit siirtyi. Siellä oli ukkoa pyörittämässä sitä yhtä konetta. Tarvittiin 2 miestä, mutta oli siihen sisältyi 7 vakanssia, koska vanhassa koneessa oli 7 vakanssia. Niin tällä tavalla ammattiyhdistys aktiivisesti auttoi siitä, niin että me ajettiin meidän puujalustateollisuudelle kilpailukyvyttömään tilaa. Mm. No sitten, jos ollaan ihan oikeasti tietysti sillä niin, että meillä tapahtui samanaikaisesti 90-luvun aikana niin kuin aika paljon virheinvestointeja. Toisin sanoen, että me periaatteessa suomalainen puujalustateollisuus investoi USA:han, kun sen olisi pitänyt investoida Venäjälle ja Kiinaan, siis kasvaville markkinoille. Eli että ei nyt ihan kaikki, kyllä siis yritysjohto kompas loistavasti kyllä sitten ammattiyhdistys siitä, että kaadetaan tämä teollisuus. Kalle Isokallio, kuinka suoraan sanottuna kusessa Suomi sinun mielestäsi on tällä hetkellä? Puhuttiin jo sotilasdiktatuurista, mutta mulla on sellaisessa tilanteessa, että tätä ei pysty korjaamaan. Mm. Mitäs tässä sitten tapahtuu? Me ajetaan, siis tällä hetkellä Suomessa miten tämä näkyy esimerkiksi minun elämässä 10 vuoden kuluttua? Siis se palkan ostovoima on todennäköisesti palkkaa leikattu. Koska meillä tällä hetkellä on asukasta kohti enemmän julkisessa sektorilla ihmisiä töissä kuin Kreikassa. Ja me nauretaan Kreikalle. Niin kannattaisi olla hiukan, ei ihan niin hirveästi kannattaisi nauraa. Eli vajassa 10 vuodessa ajaudutaan Maailmanpankin holhoukseen, Maailmanpankin rahoituksen varaan. Ja silloin periaatteessa Maailmanpankki sanelee samat ehdot kuin Maailmanpankki ja Euroopan unioni yhdessä saneli Kreikalle. Eli Kreikan tilanteeseen joudutaan täällä, niinkö? Joo. No joo, meillä on hiukan paremmassa tilanteessa toivottavasti sillä, että meillä olisi jonkinlaista vientiteollisuutta silloin vielä jäljellä, mutta aktiivistihan yritetään nyt tehdä se. Siis mä olin hyvin järkyttynyt siitä, kun nyt tuli viimeiset ennusteet, Suomen Pankin ennuste, sit tuli tilastotiedot siitä, että Suomen teollisuuden volyymi on pudonnut 10%. Pääministeri Katainen ilmoittaa, että ensi keväänä pitää miettiä, mitä tehdään. Siis kun talo palaa, niin palomestari sanoo sille niin, että älkää soitelko mulle, mä tuun ensi keväänä sammuttaa sen. Katsotaan, palaa vielä silloin. Eli mä en muista, että meillä olisi näin kyvytöntä hallitusta ollut siinä aikana, kun mä oon pystynyt politiikkaa seuraamaan, koska siis on järkyttävää, että tämän hallituksen ainoa tavoite on pysyä pystyssä. Ei ole minkäänlaista tavoitetta eikä aikomusta, eikä halua pelastaa isänmaata, vaan ainoastaan pelastaa oma ura, joka on siis järkyttävää. Omat kasvot. Joo, se on järkyttävää. Tai ei tarvitsisi kasvoja, kunhan ura pysyy. Mikä on sitten sun mielestä, Kalle, Suomen suhteellinen asema muihin Pohjoismaihin verrattuna? No, Tanskan tilannetta mä en tiedä. Norjalla on periaatteessa, heillä on öljyvaroja ja kaasuvaroja, jotka älykkäästi norjalaiset ovat tehneet päinvastoin, kun jos Suomella olisi ollut, niin mä haluaisin panna ne rahat haisemaan. Mutta norjalaiset on rahastunut sillä, että Norjan valtion sijoitusrahasto on yksi maailman suurimpia valtiollisia sijoitusrahastoja. Ruotsissa on tulonsiirrot, siis suorat tulonsiirrot, joilla siirretään niin kuin verotettavilta rahaa niille, jotka ei maksa veroa. Ne on pienemmät kuin Suomessa. Siellä on
ammattiyhdistys on joustavampi kuin Suomessa. Mä olen itse ollut Ruotsissa töissä ja mulla on erittäin hyviä kokemuksia esimerkiksi MBL näistä yhteistoimintaneuvotteluista ammattiyhdistyksestä. Oikeastaan mä en olisi pärjännyt millään tavalla, ellei mulla olisi ollut niin äärettömän älykkäitä pääluottamusmiehen apuna. Eli siellä on tämä kulttuuri siis paljon joustavampi. Mm. Me aina nauretaan, että siellä Ruotsissa on jäikät säännöt, mutta ne, okei, säännöt voi olla, mutta käytäntö on semmoinen, että sä pystyt neuvottelemaan. Ja siinä neuvotellaan yhdessä, yritysjohtajan pääluottamusmiehet neuvottelee yhdessä, miten tämä tilanne ratkaistaan. Julkisessa sektorilla on vähemmän asukasta kohden henkilöitä, paljon joustavampi julkinen sektori. Ne hoitaa älykkäämmin julkisektorin hallinnon, kun me hoidetaan. Eli Ruotsiin verrattuna me ollaan niin kuin, sitten niin kuin ammattiyhdistys ja vasemmisto kehtaa sanoa, että kun Ruotsissa on julkinen sektori yhtä suuri kuin meillä. Itse asiassa se on pienempi kuin meillä. Veroaste on pienempi kuin meillä. Ne teki äärettömän älykkään tempun sillä niin, että ne poisti perintöveron, jolloin ne sai Rausingit ja muut Ruotsin todella rikkaat muuttamaan Lontoosta takaisin Tukholmaan maksamaan tuloveronsa Ruotsiin. Koska herrat laski, että elinikä on sen verran jäljellä, että verrattuna Englannin perintöveroa heidän kannattaa muuttaa Ruotsiin, koska silloin he säästää veroissa sinä aikana, kun he elää, he maksaa mielellään korkeaa tuloveroa, kun ei ole perintöveroa. Ja me Suomessa tehdään toisinpäin, että me ajetaan koko ajan siis väkeä pois täältä, varakkaita ihmisiä pois, menestyviä ihmisiä Suomesta pois. Eli ruotsalaiset tekee paljon pragmaattisempaa politiikkaa. Eli ne osaa laskea. Mä en tiedä sillä, että osaako Katainen Urpilainen muuta kuin kertotaulu, jos sitäkään. Sä puhuit, Kalle Isokallio, tuossa Norjan luonnonvaroista. Meillähän on viime aikoina keuhkottu tästä, että kaivosteollisuus tulee pelastamaan Suomen, mutta eikö se ole suuremmaksi ulkomaalaisomistuksessa jo? No siis periaatteessa omistaja on samantekijä, mikä se on, mutta ei ihan vaan niille suomalaisille poliitikoille, jotka puhuvat kaivosteollisuudessa, kannattaisi varmaan googlettaa sillä tavalla. Nyt jos uskaltaa enää googlettaa, niin esimerkiksi se, että montako kaivosta Chiinessä on. Kun meillä on muutama niin kuin sellainen reppana kaivos, niin me puhutaan kaivosteollisuudesta. Ei meillä ole mitään niin, kaivosteollisuutta. Lappihan on tuhottu jo. No, mutta ei meillä ole mitään kaivosteollisuutta. Kaivoksi. Meillä on kaivosharrastus. Ei se ole teollisuutta. Harrastamme kaivostoimintaa. Joo. Tänä päivänähän isot työnantajat ei juurikaan luo uusia työpaikkoja. Just kuultiin tuossa ennen lähetystä, että Metso heittää väkeä pihalle ja suunta on ollut aika pitkälle ulospäin. Pitäisikö sun mielestä PK-yritysten työllistämiskynnystä sitten madaltaa? Se ensinnäkään se ei ole mikään ihme. Mä ymmärrän täysin sillä, että yritysjohtajat, jotka katsoo tätä hallituksen toimintaa, niin en minäkään uskaltaisi investoida Suomeen. Se on niin kuin, siis jos ei muuta vaihtoehtoa ole, niin sitten tehdään se Suomeen, mutta ei missään tapauksessa investoisi niin kuin euroakaan Suomeen näillä näkymillä. Yleensä työpaikkoja, siis uusia työpaikkoja syntyy tietysti aloitteleviin yrityksiin nopeammin kuin olemassa oleviin, koska periaatteessa olemassa oleva yritys on todennäköisesti nämä suuryritykset on sillä rajalla, että ne on sen rekrytoinut, mitä Suomesta pystyvät rekrytoimaan. Ja siinä, siis sen sijaan, että koskettaisiin palkkoihin, niin pitäisi lähteä katsomaan niin työnantajan, siis työn teettämisen kustannuksia, eli siis sivukustannuksia, mikä tulee palkan lisäksi. Koska nyt se delta, mitä työntekijä saa käteen ja mitä se todellisuudessa maksaa kaikille kuluineen yrityksille, on hirvittävän suuri. Tätä ei voida tehdä, jos me pidetään yllä tämmöistä julkista sektorin koneistoa. Meillä 20% julkissektorin kustannuksista niin, tai henkilökunnasta on hallinnon tehtävistä siirtää papereita, joka on siis käsittämätön. Siis, kun kaikissa palvelusektorin yrityksissä johtava ajatus on se, että organisaatio pidetään niin matalana kuin voidaan. Jotta siis kaikki henkilöt on niin lähellä asiakkaan kuin pystyy. Ja Suomessa rakennetaan julkisen sektorin niin kuin se olisi joku teollisuuslaitos. Himmeli. Ei vaan se teollisuuslaitos. Rakennetaan järjettömästi portoita. Ja kun poliitikolla on semmoinen käsitys, että suomalaiset kansalaiset on täysin kädettömiä, kyvyttömiä ja virkamiehet on ketkuja. No me ollaan rakennettu semmoinen valvontakoneisto siihen päälle, että me raportoidaan joka tapahtuma. Ja
jos me vapautettaisiin esimerkiksi terveydenhuollossa lääkärit täyttämässä niitä turhia kaavakkeita, niin meillä terveydenhuolto toimisi aivan loistavasti. Meillä on lääkäreitä per asukas enemmän kuin ikinä. Ja kuitenkin meidän terveydenhuollot on hikkaa. Sen johdosta, että lääkäri ei tee lääkärin työtä, vaan hän on kirjanpitäjä tai arkistoja. Mm. Ja se on niin kuin aivan älytöntä siis se, että ja me rakennetaan semmoisia megalomaanisia tietojärjestelmiä, joista ei ole kenellekään mitään hyötyä, jotka vie niin kuin ihmisten aikaa siitä terveydenhuollosta. Siitä toisin, että me hoidetaan papereita eikä potilaita. Kalle Isokallio, puhutaan sitten viime aikoina ehkä puhutuimmasta aiheesta, eli kunta- ja sote-uudistuksesta. Onko sun mielestä hallitus hakoteilla Suomen tulevaisuuden suunnan suhteen, kun se suuntaa arvovaltansa näin kovilla panoksilla tähän kunta- ja sote-uudistukseen? On. Avaatko vähän? siinä järjettömässä kontrollihalussa ja valvontahalussa ja raportointihalussa, niin kunnille koko ajan luodaan lisää velvoitteita, joilla ei ole mitään tekemistä kunnan antamien palveluiden kanssa. Toisaalta siellä on ääretön määrä sellaisia velvoitteita, jotka ei kuulu mihinkään. Eli meidän pitäisi periaatteessa, jos tehtäisiin älykästä kuntauudistusta, me karsittaisiin ne palvelut ensiksi. Ei missään tapauksessa lyödä niin kuin kuntia yhteen niitä palveluita. Toinen seikka on se, että siis kun mitä tahansa kuntia koskeva lainsäädäntö tehdään, niin se tehdään niin kuin ikään kuin Suomessa olisi 340 Helsinkiä. Siis yksikään niistä ihmisistä, jotka niitä lakeja säätää, eli yksikään kansanedustaja ei mene niin kuin Savukoskelle siihen ainoaan sen kahvila, joka on samalla nettikahvila, siellä Savukosken kahvilassa. Katso sillä, että onko ihan oikeasti tällä kunnalla mahdollista toteuttaa nämä kaikki, mitä me ollaan Helsingille lyömässä. Mm. Eli meidän pitäisi periaatteessa, niin kuin, jos halutaan tehdä, niin tehdä niin kuin kolmenlaisia tai niin kuin kuntalainsäädäntöä, jotka on suuret kunnat, keskikokoiset kunnat ja pienet kunnat. Kuntauudistuksessa tulee todennäköisesti näistä, jos se tällaisena toteutuu, niin tulee hallintokustannukset tulee nousee aivan järjettömästi. Pelkästään niin yksinkertainen asia kuin kahden kunnan ATK-yhdistäminen tulee olemaan äärettömän vaikeaa. Eihän tässä on saatu edes tätä apottihanketta toivottavasti ei saadakaan. Siis se on, niin kuin, se on aivan järjettömin hanke sivulla. Sen omasta se on järjetön hanke, se pitäisi lopettaa heti ennen kuin sitä käynnistetään. Mutta siis, jotta tämä komiikka tulee selville, niin on se, että jos kaksi kuntaa yhdistyy, niin se pienempi kunta ei saa ottaa se isomman kunnan ATK-järjestelmiä, vaan pitää kilpailuttaa. Niin. Et Herra Jeesus, katsokaa peiliä, perehtykää. Siis miksei kansanedustajat tai tätä kuntauudistusta suunnittelevat ihmiset, niin miksei ne perehdy niin kuin tosielämään, reaalimaailmaan, että mitä siellä ihan oikeasti tapahtuu. Koska jos minä tiedän sen, että tämä joudutaan kilpailuttamaan, niin miksei kansanedustajat tiedä sitä? Ei tullut mieleen. No ei tullut mieleen kysyä. Meillä alkaa aika käydä tässä vähin. Tässä olisi ollut teemoja vaikka kuinka paljon, mutta parhaillaan tuolla Kultarannassa on koolla presidentti Niinistö. Hän on kutsunut laajan vaikuttajajoukon tuonne Kultarantaan ulko- ja turvallisuuspoliittiseen tapaamiseen. Millä mielellä seuraat tätä keskustelua? No ei sitä voi olla siis muuta kuin nauraa. Siis maa, joka on menossa konkurssiin, niin keskustelee ulkopolitiikasta ja turvallisuuspolitiikasta, niin miten se kaunisti. Yritetään kääntää huomio johonkin muuhun. Joo, mitä se sanoo, siis sillä tavalla, että rahat on konkurssissa oleva maa. Niin no sen puolustuksesta hoitaa joku toinen kuin se itse. Tai joku toinen kuin se itse. Tai joku toinen kuin se itse. Tai joku toinen kuin se itse.